Okei. Lähtiin tuollainen sähköjohto. Nyt on kaapelia, on muuten kunnon työmaajohto. On kyllä sen näköinenkin, että on viimeisen päälle sotkettu jossain pölyssä ja muudessa ja paskassa. Astuin sitten just johonkin paskaa kanssa, että täällä ei jumalautu. Tuolla on kunnon työmaalla täällä. Äkkiä helvettiin täältä vittu. Nää ei oo mun paikkoja ollenkaan. Sitten seuraava etappi. Tajuttiin tossa puolitoista tuntia ennen podcastin alkuun. Muutama oleellinen tavara on sitten tota, vähän muualla, missä pitäisi. Se on ollut vähän hässäkkää. Nyt te tiedätte. Hässäkkää. 20 minuutin päästä pitäisi olla hallilla. Siellä nähdään sitten jantuneet. Kyllä tää pitäisi niin päin olla, että me venataan jantusta sitten, kun silleen, että ja Marko venaa meitä, että ihmettelee, että mikäs helvetin podcast-porukka tai oikeanko pilailu porukka vittu. jos oltiin myöhässä, niin tota, sori Marko, pahoittelut. Tässä on ollut vähän kaiken kyse tiiä. Mutta viimein ollaan perillä Iskuareenalla. Siinä on Marko. Moro! Onks täs väli mihin jättää auto? Ajakaa auto taakki, otetaan kamat ulos ja sit ajetaan auto tonne parkkiin paikalle. Mä oon myöhässä, kun oot vielä äijä myöhässä. Sori, kun ollaan vaan. Mulla on kans pelipaita täällä, ei ihan niin tyylikäs mitä jävällä. Ei, mut hei, tiedät sä mitä? Tiedät sä, kun te sanot, että teillä on T-painat vaan. Vittu, te vedätte noin pelipaita. Mulla on tämmönen tota Suomi-leijona tota, paita sekä tussi, lähtisikö jätkältä sainaukset, otetaan tuohon Komarovin. Tää on Komarovin paita, mutta tähän on kirjoittanut Teemu Selänteestä lähtien, sä olit nimmareita. Niin, okei. Okay. Niin, tota, voisin kirjoittaa kans vähän sen. Sun nimmarit ei tähän kuulu. Ei, siihen teidän yhteiseen pankkipekseen. Mutta tota, heitä ihan meidän aluun. No niin, tänään kuvataan Marko Jantunen podcast, siitä ensi alkuun maestro saa sainaa meikäläisen leijona paita. Kiitos Marko. Kiitos. Tuossa on noita. Se on näin. Kello. Anna sun kello. Mihin sä tarvit mun kello? Saanko mä sitä enää ikin takas? Niki Rantasen tietää. Hauska kypärä tarvi. Mikä tulee tänne hommiin? Tuota kello tietää. Niki lainas mulle kypärää yksi. Ei kun Niki lainas mulle kypärää yksi kesä. En oo vieläkään nähnyt sitä kypärää takaspäin. Vaikka se on paljon lupailu. Kypärät on tullut. Saa nähdä, tuleeko tää kello enää takas. Is this for the blog or the podcast? No, this is like for the Insta and Facebook, we say, okay, if you, you know, mitä sanotaan? Pitäisikö Marko olla pelipaikka päivässä? Antaisiko se vähän vaikea? Ai siis bodissa. Ei. Ootko mä auto? Okei, se oli ihan hyvä. Mitä podcastissa? Joo. Mä sanoin, että Nikin, ottakaa mitalit messiin, mitä olette voittaneet. Ne oli heti. Ei. Se vieruttaa ollut heroiinista. Yksi yritti yksin, se oli vittu 65 päivää kaapissa. Joka päivä se meni tuollaiseen kaappiin, se veti aina yksi päivä vieruttaa ollut. Se veti joku tussi jäljen sinne. Joo. 65 päivää. Sä kaapit veti yksin. Kyllä, ensi viikolla, niin me puhutaan sinun ensi viikon, eli ensi viikolla nämä materiaalit ja siitä seuraavalla viikolla itse ensimmäisessä podcastissa, niin puhutaan niinku... Kohta meidän vuoro. Kenttää ollaan lanaamassa just kuntoon. Täällä on kaikki mintissä. Huomenna aina painaa stakeille. Jälleen kerran piti olla loppuun myyty Iskuareena. Valitettavasti koronatilanteen vuoksi niin joudutaan tekemään tälleen näin taas, mutta kyllä te pääsette vielä näille hallikeikoille. Se on varma. Jengi voi katsoa jopa tosta ylhäältä sit podcastiin. Me ollaan tuolla tekee podcastiin, tää on täpä täys. Sitten tuolta ylhäältä pystyy katsoa. Sitten kato kamat vittuu. Sitten tulee nää räppikeikat, nää mennä. Sitten loppuu ja tekkipaunaa. Tekkipaunaa. Jengi alkaa vähän lämmitellyt vähän keskikaljassa, että pitäis laittaa vähän vittu jytyy tähän taloon. Ja nyt pitäis vähän vaihtaa meininkiä. Että alkaa kaverit kiertää hallia. On vittu kova. Kohta onkin vittu, että kaveri on tälleen näin ja yhtäkkiä. Heräsin henkis. Kyllä. So busy.
tässä vähän koe suuttiin tässä Markon kanssa seistää malleja tässä. Kello päivä tulee. Saa nähdä mitä. 3 tuntia jauhetaan. Mitä me ollaan keksitty? Nyt mitä olette keksinyt mun pään menossa? Mitä? Ehkä mä heitän vastapalloa. Ihan varmaan tulee. Mietin nyt ihan kummas kannalta edelleen, mä otan tuota viivoa tänne näin, mun niin lähetään täältä näin tuonne. No tossa istuu Marko, tossa Sami ja Niki. Ja tänään kuvataan hillityt chittiin taas vaihteeksi. Ollaan tultu tänne iskuareenalle tutisemaan. Mä vedän koot hokkarit jalkaan ja näytän teille pikku spektaakkeli. Voi paitelee hokkarit jalassa. Moni. Mä oon niin hemmetin hyvä äijä, että mä voin antaa sulle taakin. Sulle tuu kylmä. Kiva. Sami otti mun takin. Onks mä ruskea? Sä ruskea. Kommentoi. Kommentoi tuon alas, että onks mä ruskea. Mintus. Vittu miten siistii. Mä en oo... Entä vuosia? Vuosia en oo jumalauta luistellut. Hyvät jäät. Meillä on tänään aika huippuvieras Marko Janttunen. Ja mä oikeesti nyt se kannattaa katsoa, koska kerrotaan tosiaan alkuajoista, pelaajaurasta, miten Marko lähti käyntiin. Sitten on tää synkkä osuus, vei huumeet miestä mennessä ja mitä sitä kaikkea, mitä hän menetti ja mitä kaikkea siinä sitten kävi. Se on aika rankka story. Ja sit mitä nyt kuuluu nykypäivän? Nykypäivän Markohan, no, kattokaa puoliin niitä selviä. Niin kuin sanoit, pitää tutustua tuohon kirjaan enemmän. Tiedetään oikeesti, kuka ukkeli tavattiin tänään. Mutta olen luistellut hänen luistimellaan. Mä sanoin, että se on kovinta paskaa. Se on kovinta paskaa. Kuva älly. Aivan jäis. Mä paikan mies. Maltan mies on jäis. Mr. Pitko. There is still 2 hours of this. 2 hours. Ai. Kylmä. Siellä painaa Amaran podcastia ja jää. Olis kyllä. Ohmi. Hei, nyt kun sä katsot tätä videoa, niin sulla on kengän nauhat auki. Haha, menit lankaan. Mitä täällä tapahtuu? Ei tuonne pääsee. Ei vittu, täällä alkaa tiiätsä alahuulin väpättää, täällä on niin helppo. No niin joo. Ja silleen, niin, täällä on kylmä. Ja sitten muutenkin tää on niinku jääaika loppuun. Nyt on parempi vaihtaa paikkaa silleen, ettei ressaa aikaa vastaan. Mä sanon ihmiset, että tää ei oo helppoa. Mä oon ihan vitu jääs. Häijää kuin Michelin juttu. Mä lähetään nyt se
Me lähdetään sinne Espanjaan nyt. Podcastin lopetus. Mä yritin sanoa lopetusta. Mä olin koomeessa, mä en pystynyt. Mä heitin pallon Samille. Se veti loppu. Tää oli, joo. Ja saatte kamaa. Studio muuttuu ylös lämpimään. Siellä taitaa olla tuttuja kasvoja. Kyllä. Täällä on meikäläisen pappa. Pipi Rantanen siellä. Ja sitten siinä on meikän kummiset. Kopii sälleen koko seinä täynnä. Jees, kiitos. On kolme. Okei? Okay? Okei. See ya. Viimein taputeltu Marko Jantunen podcasti. Kuvattiin jäällä, kuvattiin tuolla Hall of Famein edessä. Saatiin puhuttua paljon asioita Sällin uralta ja sitten niinku vähän vaikeimmista hetkistä. Ja mun fiilis on tällä hetkellä aivan sairaan hyvä. Mitä sanoo Viikinki tuohon? Kävit vähän pyörähtää luistimillakin jäällä. Kävin vähän rouhimassa ja liukumassa mahalle. Hyvä fiilis. Nyt on vaan vitunmoinen nälkä. Nyt on muuten nälkä. Ei muu. Mulla on ihan sama mätkä tuossa. Mulla on ihan saakelin moi nälkä. Mä menin aamupuuroon ja kello on vittu. Tulee kolme kohta. Mulla on ihan jäätävä nälkä. Nyt on päivä pulkassa, mutta mä lähden parituriin ja sit mä lähden vähän halittiin jallaan. Jos olisi nyt kaunis nainen, olisi semmosilla niinku karkkiin pitsiin pikkarilla, niin mistä, miltä puolella sä aloittaisit nälkäänsä? Kirsikkomiehiä. Niin. Mitä se tarkoittaa? Sitten, jos on persikka, emu ja kirsikka. Aa, persikka ja kirsikka, jep. Eli hei, tiedätkö, missä menee hyvä ja huono maun raja? Välilihas. Mä lähtisin sieltä. Yes. Okei, tää on hyvä lopettaa. Kiitti, kun oot ollut blogin seurana. Meillä oli ihan huikea päivä. Mä oon vieläkin ihan kohmees ton jäähomman jälkeen. Nyt on aika lähteä sulatukseen. Hei, hei.